Ja kahvitauolta taas morjesta. Tuli tällä kertaa mieleen meidän uusi palvelu tähän kiinteistöverkkokokonaisuuteen, eli meidän kameravalvontapalvelut. Ja tuossa justi juttelin yhden meidän yhteistyökumppanin kanssa, että on kyllä oikeasti kasvava ongelma monissa asuinkiinteistöissä. Että siellä on ehkä vähän väärinkäytöksiä vaikka roskiksien kanssa tai tulee ehkä semmoista porukkaa rikkomaan ovia, mitkä ei asu siellä tai muuta. Ja on tarve saada sitten kiinni ne varsinaiset tekijät, mitä näissä asuinkiinteistöissä on. Niin me ollaan tuohon meidän kiinteistöverkkokokonaisuuteen ympätty myös kameravalvonta lisäarvopalveluksi. Tai sen voi ottaa ihan erilläänkin. Mutta siinä saa 2 kärpästä yhdellä iskulla. Laadukas, hyvä kameravalvonta, joka ei käytä kiinalaisia komponentteja. Eli koska olemme tietoturvatalo, meidän komponentit on kaikki semmoisia, että ne ei sitten varmasti lähettele mitään ylimääräistä ja on myös kustannustehokasta. Mutta joo, tämmönen vaan kaneettina, että kameravalvonta asuinkiinteistöissäkin tänä päivänä rupeaa olemaan ihan, en mä sano tavallista, mutta yleistymässä. Ja meidän kiinteistöverkossa se on yksi osa sitä. Ei muuta, mukavaa päivänjatkoa vaan kaikille.